pakottaa pikkusen videoa ja palata siihen, mistä kaikki alkoi. Suomen mantereen ensimmäisessä backyard-kilpailussa. Eli silloin me kierrettiin täällä toisella puolella Nuuksioa vuonna 2019. Ja tää oli osa sitä meidän reittiä. Kunnes sitten siirryimme Sulvallaan. Ja tää on ollut jotenkin huikea matka. Ja tätä on ollut huikea seurata, miten Backyard Ultra on ylipäätään saanut Suomessa uutta näkyvyyttä, paljon uusia kisaajia. Se on muuttunut siihen, että voidaan tulla kokeille, pitää hauskaa. Aina ei ole pakko tehdä ihan täysillä. Ja taso on myös noussut ja tulee nousee. Me ollaan tosi pieni maa vielä Backyard-kansana, mutta katsotaan, missä me ollaan parin vuoden päästä. Kisavalikoima kasvaa. Ja tosiaan, niin kuin kerroin, niin varmaan juoksijamäärät kasvaa ja jokainen löytää itselleen sopivia kilpailuja. Ja sitten monella on tähtäiminen päästä Pixiin, jonne Kivisen Visa on tänä vuonna lähdössä voitettuaan satelliittikisan. Mutta tervetuloa MBUlle. Pari paikkaa vielä vapaana. Ja täytyy sanoa, että se on niin kuin hyvää treeniä tulla kokeilemaan myös hyvässä porukassa, että mitä se backyard oikeasti tarkoittaa ja sopiiko se mulle. Osa tulee kokeilemaan ja toteaa, että ei ole mun juttu. Ja etenkin kun me täällä Nuuksiossa juostaan poluilla, siinä on hyvät ja huonot puolet. Se on ehkä vähän hitaampaa, mutta sitten taas se on henkisesti monelle helpompaa mennä hienoissa maisemissa. Mutta jokaiselle varmasti löytyy Suomesta jotain ja mä toivon, että jossain määrin tavataan kesällä Sulvallassa. Hyviä treenejä, mihin sitten treenaatkaan.